Kaikki on jo nukkumassa. Mua ei väsytä. Tunnin päästä. Hahaja. Minä olin kyllä menossa vessaan. En tullut tapaamaan sinua. Mitä sinä täällä teet keskellä yötä? Herätys. Mitä? Mä vaan nukun vasta sängyssäni. Mä en oo ikinä nähnyt sun sänky on tässä. Mitä? Nyt nukkumaan. Mitä sä täällä keskellä yötä pelleilet? En mä mitään. Menen tässä vaan nukkuu. Hyvä olisikin. Mä menen sinne vessaan nyt. Muka se on poma. En mä ikinä sano, että se on poma. Se on vaan pelkkä rääpäle. Mut en mäkään kyllä pomoksi tullut. Au! Täytyy ihan peittää. Noin. Nyt on hyvä. Olenpas minä aikoihinkin elänyt. Siskoni kävelee keskellä yötä tuolla hortomassa. Kukka kiekuu! Menenpäs kauppaan. Tai ensinkään kylvyssä.